koira kalastaa. Siellä on tulossa jotta. Kendosaini. Voisi olla kuha. Tullo niin verkkaisesti. Ainakaan vielä ei isompata. No nyt alkaa vähän pistämään. Antti. On kuha ja hyvän koko, ihan hyvän koko. Ai ja ihan hyvän kokoinen ja se otti 5 senttiä. Tästä otetaan nyt ruokakalaa ja tuohon 5 senttiä. 500 TT. Vihreissä. Nappas tämä kaveri. 0,12 niin Octopradin siima. Kuitusiima tässä. Sieltä. Sieltä nappas. Varmani ahve on tämä. Päristellä sen verran, että voisi tuota ahven olla. No jäähän nyt sinne lumpeeseen vielä. No. Ahvenhan se oli. Tähän ahventa 5,5 senttiä 500 TT tuohon tullaan, että no, tässä nämä sillä alukset semmosia, missä näitä ahvenia monesti löytää. Siellä on tuo appore kiinni. Nyt on vähän parempi kuin äsken. Oho! Pihäs irti. Piru vie. Nyt tullaan appore. Oho! Nyt tuli ihan paremman kokoinen möllykkä. Ihan hyvän kokoinen möllykkä. Vittu, onko sinä vähän vettä, kun se oli isissä. 500 TT tuas, niin 5,5 senttinen. Sieltä tuos tullo. Sama vie 5,5 senttinen. Nyt heitetään ahven tuonne etuossani. Siellä siltä katkii ja kohta niskat. Aina kun on näissä videossa puhuttu näistä niskan taitosta, niin minun piti nyt ottaa omaa niskan taittia mukaan. Nyt. Sieltä tullaan seuraava potilas. Vähän pienempi. Otatko? Sitä ei oteta. No kyllä se kohta se tarttuu.
tuos. Tämä on kanssa pieni. Tämä on pieni affen. Ihan tuommoinen tuppi, oho. Ahven. Ahven tuntuu olevan tässä sillä alla nyt aktiivinen. Sieltä vielä tullaan. Ahvenen syönti vaan jatkui. Sinne niin. Aa, porrehan se sieltä. Jälleen kerran sujahti paikalle. Oi. Nythän sieltä tuli kuule mölly. Se on puolikiloinen. On. Se on semmonen puolikilo, 400-500 grammaa. Kunnon mölly. OneYear.fi Spin Tube Mikado.